Tervetuloa taas Tekniikkanurkan pariin. Täällä on Arkkis ja tänään meillä on tässä pari Kingstonin tuotetta, mitkä me ajateltiin heittää tuohon mun tietokoneeseen ja niillä olisi tarkoitus saada vähän valoa elämään ja näillä muisteilla vähän nopeutta lisää ja katsotaan, että tuleeko sitä niillä vai ei. Ekana kone pöydälle ja pellit auki. Vähän epäilyttää, että mahtuuko nämä muistit tonne uuteen koneeseen, kun toi toinen kampa menee prossukuuleri alle. Ja nämä edelliset Corsairit oli vielä valittu sen takia, että ne olisi mahdollisimman matalat, eikä täällä nyt hirveästi tilaa tunnu. Kuuleri irti ja Kingstonit sisään. Hyvinhän näytti sinne menevän ja jäi vähän vielä tilaakin. Sitten kone tulille. Kävästään vielä tuolla BIOSin puolella ja katsotaan, että muisteilla on XMP-profiili kunnossa. Vanhana muistina oli siis Corsair Vengeance-mallin 32 gigan setti, 2 tikun DDR5 kombo, 6400 MHz ja latenssit 36, 48, 48 ja 104. Uusiksi muisteiksi vaihdettiin nuo Kingstonin Fury Renegade-mallin muistit, jossa 7200 MHz vauhtia ja latenssit tuommoiset 38, 44, 44 ja 105. Seuraavaksi vilkaistaan noita DDR5-muistien testituloksia. Muistit testattiin ensin PCMarkin Performance Test työkalulla. MemoryMark-testin tuloksena saatiin 3709 pistettä ja tällä päästiin 92% parhaimmistoa maailmanrankingissa. Kingstonilla vastaavasta testistä paukahti 3990 pistettä ja prosentuaalit nousi sinne 98%, eli tosi pientä eroa saatiin tämän testissä. Tämän jälkeen vuorossa oli Advanced Read ja Write-testit. Corsairilla lukutestin keskinopeus oli 10192 megatavua sekunnissa ja Kingstonilla vastaava 9949 megatavua sekunnissa. Tässä kohtaa vähän hämmensi, että vanhemmat muistit pärjäs paremmin, mutta menee varmaan marginaaliin noin pienellä erolla. Kirjoitustestissä taas Kingston sai samanlaisella erolla paremman tuloksen. Tämän jälkeen muistit testattiin 3D Markin Firestrike Extremellä. Kaava jatkui samaa tapaa ja pisteissä ei ollut eroa kuin maksimissaan muutaman prosenttiyksikön verran. Yhteenvetona voidaan todeta, että Kingstonin Fury Renegade-muistit on hieman parannusta testituloksiin verrattuna edellisiin Corsaireihin. Mutta todennäköisesti suuri osa ei huomaa mitään eroa käytännössä. Jos rakennat uutta konetta, niin nopeammat muistit on silti aina parempi valinta tulevaisuuden kannalta, joten otan niin nopeat muistit, kun budjetti antaa periksi. Kiitos taas katsomisesta ja nähdään ensi kerralla. Muista tykkäillä ja seurailla ja liity vaikka memberiksi, jos lisäsisältö kiinnostaa. Arkkis tästä kiittää ja kuittaa. Heippa hei! Kikun titti. Tikun kitti. Joo. Testästä. Edellisiin Corsairin muisteihin. Roisku. Kakka. Mistä helvetistä näitä sanoja tulee nyt loppuun?